Vaikka kuinka vapisevin askelin, rohkeasti kulje. Alussa sinun ei tarvitse osata mitään, opit kyllä. 3 lastani, sieluni aarteet. He ovat oppini, iloni, elämän lahja. Jokainen heistä viisautta hehkuva itsensä, näyttävät tietä, valaisevat päivän. Heidän kanssaan olen kokenut naurua ja kyyneleitä. Elämän monimuotoisuutta, syvää yhteyttä. Heidän ilonsa loistaa kuin auringon säde ja kuun silta. He luovat toivon, että jokainen päivä on hyvä. He ovat viisaita, elämää nähneet, vaikka nuoria vielä ovatkin. Ikiaikaisen viisauden siemen. Luotan, että heidän polkunsa on seikkailu, täynnä iloa ja unelmia. Olkoon heidän matkansa värikäs ja kaunis, täynnä oppia, ystävyyttä, onnen hetkiä. Sillä minä uskon, että heistä kasvaa vahvoja ja heidän elämänsä on täynnä rakkautta ja toivoa. Liike, ääni, ajatus, ilo, valo, ikuisuus. Pienikin hetki, joka resonoi luissa, saa minut yhtymään universumiin, kaikkiin yhteenkietoutuneisiin sieluihin. Aamu valkenee ennen kuin ehdin nukkumaan. Uni ei tarvitse minua, minä tarvitsen unta joskus. Nyt katson liekkimerta nuotiossa, virtaavaa vettä, taivaan vaaleanpunaisia pilviä, maankiviä ja juurakoita, joita poltan. Hiipiä unen ja valveen rajamailla, rakkaita ajatellen, yhdessä ykseydessä, itseä unohtamatta. Soittimeni ja minä, keveys ja vapaus, se ei ole pelkkä tunne, se on todellisuutta. Olen siellä, missä minun pitääkin olla, oikeassa paikassa, oikeaan aikaan. Missä, milloin olen nyt. Tunne maapallon hengityksen rytmin. Keskellä kaikkea, kaiken keskellä, kesken kaiken. Otan vastaan, hyväksyn, luonnollisesti, hätäilemättä. Pyörteen keskellä värien leikkiä, leiskuntaa pimeyttä vastaan. Kuin vierivä virta, kaikki kietoutuu yhdeksi, pysähtymättä, pyörteessä leväten. Kiemurrella, kasvaa, olla läsnä, tuntea. Iloa kaikesta, myös surusta. Laineet keinuttavat, tunnen sen, kuulen sen. Elämän kiihkeä rytmi, loputon jänkä ja surina. Täysikuu ja aurinko, ymmärrän. Ymmärrän kaiken ylle laskeutuvan hiljaisuuden. Katkaisen siteet odotusten vaatimuksiin. En vaadi mitään, kuuntelen.